Aspetta, attimo. Mitä? Mitä? Missä? Tossa. No miksi ihmeessä ne on, eikä ole Suomen lippu? Opas. No mitä hittoa? Tois on iso Kristiina. Huomaa, sen takia minä en kuvannut sinne päin, että Jani, eiku, se yksi henkilö. Tois on ostoskärri, saippajaaha. Onks siellä mitään saippailmoitusta? Mikä se tommonen viisaste on? Mikä se tommonen saippajaaha pelaaja on? Ei tunneta. Pekka, eikö sinun pitänyt kysyä sitä yhtä juttu, mitä sinä kuulit kaveri sanoa? Mikä? No se joku Janne olisi mukaan saippaa tulla. No niin, se on se huhupuhe, että mihin sanoit? Joku Janne, joku Iakonta. En minä se on huhupuhe, että... No niin. Minä arvasin tuon. Se on. Minä jotenkin arvasin tuon, että se ei pidä paikkaansa. Mitä ne Ukrainat tekivät?